Okei, nyt voitaisiin mennä näihin koordinaatteihin. Netrite on kordeissa. Okei, eli se on niinku suurin piirtein. Okei, tonne suuntaan. Oho, mä otin vahingossa kuvakaappauksen. Ja siellä näkyykin. Niin mä otan tän markkerin sillä. Mitä? Miksi tässä on chest? School. Sä luulit, että mä kuolin. Sanoin vaan, että se oli mun klooni. Niin, mä tiedän. Mä käyn etsiä sit. Mikä? Okei, siellä oli heti joku. Ja täällä on paljon tyyppejä. Otetaan täältä Inviseen. Nyt mennään sisälle. Täällä. Okei, no mulla ei ole. Toivottavasti ne ei nyt kuule mua, kun mä menen täältä sisällä. Toivottavasti ei ne kuule. Mitä? Okei, tuolla on nykyään vissi MR-sepoli. Mitä tuolla on oikeasti elossa? Mä tapoin sen. Okei. Miten sä oot elossa? Mä tapoin sut. Siten. No, vissiin. Oi, somberi. Oi, kitko pot. Oi, oh no, mitä? Okei, nyt mä kyllä tapaan teidät. Tapa se Gooni. No se ei muuta mua tapaa. Mene sinä pois. Vittu toi tekee paljon damagea. Löitsä mulla kuokalla? No siis tää ei ole mua kuokalla. Joo. Okei, yksi tuo on mukav. Se ei nähnyt mua, kun mä menin tänne sisälle. Niin. Se ei nähnyt, jos mä tulin tänne sisälle. Mä katson, mitä kaikki täällä niinku on. Mä oon tähän valtias täällä, ei kuule nyt.
En oo tyhmä. No oot sä. Oot sä kyllä aika tyhmä. Se tyyppi tappaa mut kuokalla. Ai nyt toi toinenkin tuli josta katosta läpi. Nyt mä kyllä tapaan teidät oikeesti. Ei ette kuole. Oh, tossakin on reikä. Okei. Missä nuo kobwebit, kun niitä tarvii? Okei, mä tapan sut mieluiten. Okei. Oh. Mä en oo teille antautumassa. Okay. Miksi sä käy voice chattia, jos sä kuulet mut? Ei kiinnosta. Ei oo mikkiä. No ei vissiin. Mut mä tapoin sut. Miten sä oot elossa? Se oli klooni. Mikä klooni? Mikä klooni? Ei oo mitään klooneja. Semmonen. Mikäks semmonen? Kerro mulle. Bugi. Mä voin ottaa rippattu SMP, että täällä ei oo mitään tommosia plugeja. Voi olla klooni. No vissiin voi olla joku klooni. Nää pois! Oi somberi. Mulla löysin bugin. Joo. Okei. Ota! Grindelfani! Sillä loppu nimi. Sillä loppu invis. Et me ei laittaa mitä tuosta invisiin. Oh.
Guni, me tarvitaan kaikki rikkaudet täältä. Okei, hyvä, älä. Okei, mä kuolin taas. Jos mä olin puoli HP just äsken. Hei, Guni. Lähde vaan pois. Ota kaikki. No niin. Sä oot tän servun rikkaan. Itse asiassa Guni, räjäytä koko saari. Räjäytä! Guni, räjäytä koko saari. Tippu! Hyvä työtä. Guni, tuu tähän. Tässä on niin paljon rahaa. Ei me tarvita ehkä sittenkään. Okei, se palaa. Ota. Ota niitä. Droppaa mulle ne takas. Laita se maahan. Räjäytetään nää. Noniin. Ja hyvä. Stola achievementi. Et sä niinku tehnyt mitään, kun mä annan sulle noin kamat. Okei, Guni. Lähetään mun vanhalle baselle seuraamaan. Joo. Tänne. Me tuhotaan vielä MR-sipuli tältä serveriltä. Me bännetään. Hei, katso tänne. Kun mä puhun sulle. Me bännetään se vielä tältä serveriltä. Me sä tiedät sen. Okei, no. Missäköhän se on se Greendalfa, niin se mun tiimiläinen, kun kautta mut päästä tuolta MR-sipulin kirjauksesta. Mut MR-sipulin kirjaus on tuolla, niin ehkä mä menen tällä kertaa tänne. Se on tää katsoa, jos mä löydän mitään sen bassia täältä. Jos löytäisin, mä voisin käydä raidaassa. Mitä tää kylälle on tapahtunut? Mikä tää on? Täällä onko basa? Ovi auki ainakin. Koppepi. En mä tarvii. Kuka toi on? MR-sipuli. MR-sipulin valtaistu. Ei, mä tappaan sut. Mulla sä teet noin paljon damagea.
Pitää legit pitää tästä. Ancient Golden Appleja. Mä tapan sut, äijä. Nää. Äijä on kivapa PvP. Mä en tiedä miksi tän nimi on kivapa PvP. Tässä käytetään masseja. On kivapaa. Ja missä se mun ton superkuokkaa, kun sitä nyt tarvis? Oho, miten? Se oli turhaa. Mikä oli? Sun puuhat. Mä tapoin sut jo kerran. Mut sulla on se joku sun kloonitakus. Klooni. Hei, paljon sulla massia tälle ihan by the way. Kaikki servun. Sulla on kaikki servun netheriteet. Ei siinä. Melkein. Paitsi sun. Niin. Jatka sä tuu saamaan näitä. Ja täällä servulla on legit joku 100 pelaajaa. Ja saamme Massepelle. Kuokkapelle sulle. Saat kuokkapelle. Miten sä teit ton? Miten sä teit ton kuokan? Lisää exploitteja. Eli mä tiedän yhden OP-itemia. Se on tommonen. Se on netherite chestplate. Mun se. No niin, sä oot jostain hankkinut niitä juttuja. Servun ylläpitäjät on sun tiimiläinen, joten sä saat pitää niitä tällä serverillä. Ei oo. Ei legit oo. Häh? Eikö sulla oo tiimiläisiä? Maksan 100 €, että se ei anna ban. Sit oisit vaan poistanut noin. Äijä. Nyt tää äijä runaa. Lähteeks tää äijä? Aa.
Mistä äijä on? No way. On! Anna minun vaan bännää sut tältä serveriltä. Miksi? Siksi. Oi somberi. Okei, niin mä vaan ehkä tapaan sut. Oh no. Sä voit sanoa hyvästi sun maineelle täällä serverillä. Et tapa. Eikä mä vaan tapaan sut. Syötetään notchei. Joo. No vissiin. Paljon sulla on notchei? Se on itekin. No niin. Se on gäppei. Kyllä toi tekee niin pirun paljon damagea. On vaan niinku vähän pakko. Ehkä sä vaan annat mun nyt tappaa sut. Ehkä sä nyt vaan annat, jos mä tapan sut. En. Au. Et pysty. Mitä mä en pysty? Mitä mä en pysty? Masseja. Miksen? Ai en vai? Miksi mä en mukaan pysty maseessua?
Ää, ei. Ei ollut lähelläkään. Jos totta puhutaan, niin mä olin puoli HP ehkä. Eiku siis 1 HP. Oh-oh! Hei, pysy paikoilla. Kärttää. En. No. Okei, nyt mä vaan bännään tältä serverillä. Näin sun videon. Niin varmaan vanhan. Ja tyyppikä tuota kuokkaa. Mä trovaan niin paljon. Miksi mä kitsaan näin paljon? Miksi tää ei lähtee? Lähen, moikka. Yritetään mitä kaikkea täällä edes oli täällä. Okei, ihan sama. Mä kävin lyttää tänne jo terapin. Niin. Okei, Emma Ripple left the game. Me taas voitettiin se.